olen Cass. Meidän piti tehdä tämmönen hevosesittely, että jokainen meistä tulee vuorollaan tähän. Ja Felix aloittaa sitten vaan tosta vierekkäin ja tuolta päästä sitten tuohon. Eli tuolta tonne ja tuolta sitten takaisin. Ja video lähtee kohta käyntiin Felixistä. Juhuu! Moi, minä olen Felix ja mä olen Tallin kengi. Ei, olen Nasaret ja minä olen tyttö, tai siis itse asiassa tamma. Moi, minä olen Tuisku ja minä olen ori. Moi, minä olen Lilli ja olen tamma. Minä olen Bobby ja olen ori. Moi, minä olen Kristo ja olen ori. Olen Star ja olen ori. Mä olen vähän sukua Kristolle. Hei, olen Rambo Babba. Hei, olen Myrsky. Moi, olen Tiina. Hei, olen Cass. Hei, olen Tallin ainoa poni ja minun nimeni on Pompula. Hei, olen Donna. Tän Tallin paras estehevonen. Hei, olen Ordi ja minun nimeni on Nalle.